Niin, hei, kiitos kun sain tulla tänne kertomaan tästä Selkämeren merellisestä ja vedenalaisesta arkeologiasta. Ja tosiaan hyvin mukava olla täällä nimenomaan kertomassa Selkämerestä ja yhteydestä, koska Selkämeren nimihän oli aikaisemmin Raumanmeri. 1700-1800-luvun kartoissa se tunnetaan sillä nimellä ja vasta sitten 1900-luvun alussa se nimi muuttui nykyiseksi Selkämereksi. Vähän nyt siitä, että mitä mä tässä kerron esitelmän aikana. Tarkoitus on käydä läpi nyt vedenalaisia ja merellisiä muinaisjäännöksiä Selkämeren saaristossa. Noin uudesta kaupungin oikeastaan Rauman ja Porin edustalta ylöspäin Merikarvialle saakka. Mä olen nyt saanut tähän esitelmään mukaan, koska ne on ehkä nyt sitten mulle tutuimpia. Minkälaista kulttuuriperintöä sieltä Selkämerestä löytyy ja miksi juuri näitä, niihin on tietyt syyt, miksi ne on tietynlaisia ne vedenalaiset muinaisjäännökset. Mutta sitten yksi tärkeä asia, mikä täytyy mainita nyt heti tähän alkuun on, että en ole suinkaan yksin kerännyt tätä aineistoa tähän esitelmään, vaan olen saanut paljon apua Maijamatikalta museovirastosta, joka on Länsi-Suomen intendentti siellä vedenalaisella puolella. Mutta sitten on myöskin paikallisia historian tutkijoita. Porista Seppo Salonen, joka on jo ikävä kyllä siirtynyt eteenpäin. Mutta sitten Raumalta Juha Hyvärinen on ollut kanssa hänen kokoomansa aineisto suureksi hyödyksi mulle. Ja nimenomaan sitten Maijan kautta on saanut tietoa näistä. Ja sitten paljon löytyy myöskin museoviraston ylläpitämästä kulttuuriperinnön rekisteristä, joka löytyy netistä, kyppi.fi. Sieltä löytyy paljon tietoa. Ihan klikkaamalla kartalta palluroita, niin saa tietää paljon erilaista. Mutta ehkä musta itsestäni muutama sananen kanssa, en ole varmasti niin kovin tuttu monelle. Mä olen siis ammatiltani meriarkeologi. Mä olen tällä hetkellä teen Helsingin yliopistossa väitöskirjaa meriarkeologiasta ja erityisesti mä olen erikoistunut keskiajan arkeologiaan. Että sinänsä nämä hieman uudemmat historiallisen ajan muinaisjäännökset, mitä löytyy nimenomaan Selkämerestä, niin ei ole niin tuttuja, mutta muutaman kerran olen museoviraston leivissä ollut täällä töissä myös. Porin satamassa oli Bricki Kaarlin kaivaukset tuossa jokunen aika sitten. Ja sitten Luvian saaristossa on, tämä on edelleen tämmöinen Ryöväskerin aluksena tunnettu, mahdollisesti kotimaista tekoa oleva pieni kaljaista ja kuuttu, niin siihen tehtiin koekaivaus. Mutta sitten suurin osa tästä nyt tämän esitelmän alussa tulevista kohteista niin on kerätty vuonna 2019, jolloin museoviraston ja Metsähallituksen yhteistyönä tällaisen Balticrim-hankkeen kautta tehtiin Selkämerellä merellinen ja vedenalainen inventointi. Eli silloin myös oli vähän samanlaista, kun Otolla oli tuossa yhteistyötä luonnontieteilijöiden kanssa, niin tämä on toinen esimerkki siitä, että biologien kanssa pystyy tekemään myös kulttuuriperinnön puolella tosi paljon hedelmällistä yhteistyötä. No niin, sitten asiaan. Tässä on nyt tämmöinen yleiskuva Selkämeren vedenalaisista muinaisjäännöistä, tai siis niiden sijainneista nyt lähinnä. Tarkoitus on, nyt puhutaan Selkämeren vedenalaiset muinaisjäännökset näin, mutta tarkoitus on nimenomaan kyllä nyt pysyä tässä Suomen puolella, vaikka samaa valtakuntaa oltiin Ruotsin kanssa vuoteen 1809 asti ja yhteistyö on ollut saumatonta Lahden yli keskiajalta ja aikaisemmaltakin ajalta saakka, että sinänsä tämä kuva on vähän sellainen puolueellinen ja aina pitää vähän pitää muistissa se, että Ruotsin puolella on ihan samanlaisia palluroita vieri vieressä. Ja se kertoo nimenomaan siitä, että niin kun jos tästä haluaa tehdä sellaista kokonaisvaltaista tulkintaa, niin sitten pitäisi oikeastaan ottaa molemmat puolet huomioon. Mutta Selkämeri on aika matala meri. Syvin kohta toi 293 metriä on Ruotsin puolella. Saaristo on hyvin matala, eli 20 metrin syvyys saavutetaan vasta
noin 20 kilometrin etäisyydellä ja 50 metrin syvyys vasta noin 30 kilometrin etäisyydellä rannikosta. Eli se tarkoittaa, että Selkämeri jäätyy talvella kokonaan ja varsinkin tässä matalalla rannikolla niin jäät hakkaa rikki aika paljon matalassa vedessä olevia puisia muinaisjäännöksiä. Niin se asettaa aika paljon haasteita myös tutkimukselle. Ja se kertoo myös siitä, että tämmöisten inventointien, tällaisille inventoinnille, mitä me tehtiin 2019, niin niille on samankaltaisilla alkaa olla oikeastaan kiire, että sitä työtä pitäisi jatkaa vielä. Mutta tästä nyt ehkä niin yleissilmäyksenä näette, niin punaiset pallerot keskittyy aika pitkälti tuohon rannikon tuntumaan. Eli se, mitä me myös tunnetaan näitä muinaisjäännöksiä, niin ne on matalissa vesissä lähellä rannikkoa. No tästä nyt sitten heti tilastosulkeiset. Eli tuo äskeinen kartta nyt tässä nyt Excelinä. Ja täältä te ette nyt välttämättä, se on tässä reunassa tummassa nämä kokonaisluvut täällä. Niitä on ehkä vähän vaikea nähdä nyt, mutta siitä nähdään oikeastaan ehkä se tärkeimpänä, että tämä Selkämerellä sijaitsevat vedenalaiset muinaisjäännökset, niin ne heijastelee myös koko muun maan tilannetta siinä, että ne yleisimmät ja tyypillisimmät muinaisjäännökset on alusten hylkyjä. Eli ne on puisia tai metallisia hylkyjä. Ja niitä yhteensä 125 kappaletta tunnetaan. Että ei nyt kuitenkaan ehkä ihan hirvittävästi sitten loppujen lopuksi. Sitten muita, mitä tunnetaan, niin on kulkuväylät nimellä kulkevia muinaisjäännöksiä, jotka on satamia aika pitkälti. Ne voi myös olla paikka, jossa löytyy erilaisia renkaita kallioista ja muita tällaista, tai sitten hakkauksia, jotka yleensä merkitsee sataman paikkaa. Puurakenteet, erilaisten laitureiden jäännöksiä, muita, tolppia, vauja. Mutta sitten löytöpaikat ja tapahtumapaikat, joita on yksi. Mutta löytöpaikat suhteellisen yleisenä kertoo siitä, että hyvin usein löytyy vain esimerkiksi löytöpaikka voi olla yksi ankkuri, joka löytyy jostain. Eli se todennäköisesti vain kertoo siitä, että on käynyt vahinko, ankkuri on tippunut mereen vaan. Eli siellä ei mitään hylkyä tai sellaista sen kummempaa ole. Eli ei sinänsä kerro mitään sen kummempaa. Mutta hylkyjä Uudenkaupungin vesillä 30, Rauman vesillä tunnetaan 16, Eurajoelta 24, Porista kaikkein eniten eli 39, Merikarvialla 15 ja sitten on Pyhärantaankin vielä merkitty toi 1, mikä ei varsinaisesti nyt sitten tai siis Varsinais-Suomen puolelta sitten. Mutta joo, eli ehkä tästäkin vielä se, että kun me koko Suomen laajuudelta tunnetaan vedenalaisia muinaisjäännöksiä, jos mä nyt en ihan hirvittävän väärin muista, niin se luku on jotain 5000 näitä kohteita, kiinteitä muinaisjäännöksiä. Niin niitä varmasti löytyisi vielä enemmän, jos me etsittäisiin niitä. No sitten mitä vedenalaiset muinaisjäännökset kertovat historiallisista elinkeinoista? Eli se on ehkä just se kysymys ja juttu nyt tässä esitelmässä. Eli ne vedenalaiset muinaisjäännöksethän ei ole siellä, siis itsessään ovat arvokkaita muistoja menneestä, mutta ne nimenomaan kertoo just siitä, että mitä tällä alueella esimerkiksi elinkeinoina on tehty. Meren allahan meistä ei kukaan asu, eli näillä vedenalaisilla muinaisjäännöksillä on hyvin kiinteä suhde myös maan päälle ja meihin ihmisiin, jotka ollaan käytetty näitä alusten hylkyjä ja laiturirakenteita ja muita. Ja jostain syystä ne yleensä sitten on siellä, mistä ne löytyy. Että sinänsä ne eivät eroa maan päällä olevista arkeologisista kohteista niin kovin paljon.
Mutta Selkämeren rannikko on rikkinäinen, matala. Sitä on vaikea navigoida. Myöskin se, että löytyy hylkyjä niin kuin eniten täältä rannikolta, johtuu varmasti siitä, että luotseja ei hirveästi ollut Selkämeren rannikolla, ainakaan jos verrataan Saaristomereen ja ehkä mahdollisesti myös Uudenmaan rannikolle. Eli vasta niin kuin hyvin myöhään oikeastaan 1800-luvun puolella alkoi luotsitoiminta päästä vauhtiin Selkämerellä. Merenkulun turvalaitteita oli myös todella vähän Selkämerellä. Mutta se, mistä nyt sit niin kun ensimmäiseksi lähdetään puhumaan, on nimenomaan näistä elinkeinoista sitten. Eli lähinnä näitä on kalastus, kauppa ja niiden kautta sitten satamatoiminta. No vielä ennen sitä niin tämä on ehkä pieni katsaus, että mitä rekisterissä ei näy. Että esimerkiksi laivanrakennuspaikat on sellaisia, joita mä en maininnut lainkaan tuossa listassa, että noista, mitä tunnettuja muinaisjäännöksiä meillä on. Osin se johtuu siitä, että maan kohoamisen takia Selkämeren alueella maa kohoaa noin 5-8 milliä vuodessa, muistaakseni. Mikä tarkoittaa siitä, että nuo kaikkein varhaisimmat, nuo keskiaikaiset ja 1600-luvun laivanrakennuspaikatkin on nykyään kuivalla maalla. Ja ne on todennäköisesti vielä kaiken lisäksi myöhemmän rakentamisen alla. Eli niitä on vaikea tunnistaa, niitä on vaikea löytää, vaikka me tiedetään historiallisista lähteistä, että niitä on ollut olemassa. Ja laivanrakennus on aikoinaan ollut siis hyvin tärkeä elinkeino myös Selkämeren rannikolla asuville. Mutta tämä nyt vaan tällaisena mainintana. No niin, no nyt siihen inventointiin sitten 2019, muutama kuva siitä, kun mä mainitsin, niin tehtiin yhteistyössä Metsähallituksen biologien kanssa. Sillä tavalla tämä oli hirveän mielenkiintoinen, että biologit tarjosi meille huskin ja sukeltajia ja veneen. Ja sitten me tehtiin kartoitettiin kulttuuriperintöä, että he ei oikeastaan kartoittanut millään tavalla sitten omia asioitaan. Se oli sillä tavalla ehkä pienesti epäsuhdassa tämä, mutta ehkä myös sekin pitää ottaa huomioon, että Metsähallitus on nykyään erittäin merkittävä kulttuuriperinnön hoitaja Suomessa. Eli saaristossa ja merellisillä kansallispuistoissa olevat kohteet, isot linnakohteet, muut, niin Metsähallitus on vastuussa niistä ja hoitaa ja inventoi niitä, että siltä kannalta tietysti ihan toimiva yhteistyö. Ja myöskin Metsähallituksen arkeologi oli mukana tässä inventoinnilla. Pääasiallisesti mä vastasin sukeltamisesta ja tästä viistokaiku-aineiston tulkinnasta, jota me siellä kerättiin, ja sitten Metsähallituksen arkeologi Tapani Tuovinen sitten käveli rantoja ja muita kohteita. Siinä vielä kuva siitä, että matalissa vesissä niin tällaista yleensä se sukeltaminen on Selkämerellä, että astut veneestä ja jalat ottaa pohjaan ja sitten laitat vaan pään siitä alas. Näin, mutta hyvin hauskaa puuhaa ja mahtavia kohteita. No ensin niihin luonnonsatamien ja kalastuspaikkoihin, niistä muutama tässä. Enskerit Porin saaristossa ja sitten Luvian saaristossa muutamia kohteita, siis nämä Pirskeri, Ryöväskeri, Hopposti ja Ulkokari on kaikki siis ikään samaa pientä saaristoa samassa yhdessä ryppäässä. Mutta tässä nyt ensimmäiseksi nämä enskerit Porin kohdalla. Mulla on tässä tämmöinen Nymanssonin kartasto, vähän lähempää ehkä näkyy 1800-luvun alusta. Ja tässä jos nyt mä en tiedä onko tässä mitään pointteria, mutta mä menen tähän eteen, mutta Kallo ja Reposaari tuosta, niin Stora Enskär ja Lilla Enskär näkyy tuolla oikealla yläkulmassa, teidän vasemmalla yläkulmasta. Anteeksi, siinä on siinä pienemmässä kaukosäätimessä on laserpointeri. Joo. Siinä on punainen nappi, olisiko se siinä jossain keskivaiheella? Laser, olisiko se? Just se, no niin, kiitos.
Eli Reposaari, siitä väylää pitkin ylös, Stora Enskär, Lilla Enskär. Ja tänne kulmaan on merkitty ankkurointipaikka tuonne Enskärin kulmaan. Ja nyt mä itse asiassa vähän punttaan täältä vielä, mitä sieltä löytyi. Niin tuolla Iso-Enskärin koilliskulmassa on ankkurointipaikka. Sen lisäksi tuolla saaressa on 2 rautakauden tyyppistä röykkiötä ja kivikummeleita, jotka Tapani Tuovisen mukaan ne on sellaisella korkeudella eli korkeuskäyrällä, että ne vanhintaan voi olla 1800-luvulle ajoittuvia. Mutta samalla tuo saaressa on myös Tomtning nimellä tunnettu muinaisjäännös, joka on kalastajien kausisuoja, kivistä rakennettu kylmämuurattu muuri, jonka päälle on maston ja purjeen avulla saatu levitettyä kattorakenteja. Siellä on kalastajat voineet yöpyä sitten, eikä ole tarvinnut joka kerta illan koitteessa sitten purjehtia kotiin. Myös mikä on niin merkittävästi Enskärin kalastamisen kannalta, että myös tähän Mimmansonin karttaan on merkitty silakkariuta ja tuolla hylkiriuta. Eli kertoo näistä sen ajan elinkeinoista, kalastuksesta ja hylkeen pyynnistä. Tässä sitten sen mainitsema hylky, Iso-Enskärin hylky, joka on siinä koilliskulmassa. Kuvat ei ole mitenkään hirveän mahtavia. Silloin oli vähän tuollainen sumuinen, utuinen ilma tuolla pohjassa, eli oli paljon levää ja hötöä pohjassa. Mutta on erittäin mielenkiintoinen hylky. Siitä ei ole kovin paljon enää jäljellä. Pohjaosa, tässä näkyy sen hylyn pohjatukit, jotka menee pohjan laudoituksen päällä. Tämä on limisalmainen. Tuossa näkyy todennäköisesti keulan tuommoinen pohjatukki. Ja sitten tuolla on kanssa niin pohjarakenteita näkyy. Siinä on tuommoinen niin kutsuttu syvä kölikaivorakenne, mikä on hyvin mielenkiintoinen. Siitä nähdään, että se on sellainen, jota on mahdollisesti aika paljon käytetty kotimaisessa laivanrakennuksessa 1700-1800-luvulla. Tämä on rakennettu havupuusta. Siinä ei hirveästi ole rautaosia, vaan esimerkiksi nämä pohjan kaaret on kiinnitetty toisiinsa puutapeilla. Ja mun mainitsema porilainen historioitsija Seppo Salonen on arvioinut, että tämä saattaisi olla porilainen kaljaasi Enring, joka upposi 1863 tullessaan Merikarvialta tonne, että olisi siihen uponnut. Mutta ikävä kyllä siitä ei tiedetä sen enempää. Sitten vähän etelämmäs Pirskerien saariryhmän luokse. Tässä on 1600-luvulla toimineen maanmittari Hans Hanssonin tekemä kartta. Hän on kartoittanut paljon Länsi-Suomen ja Satakunnan alueella. Ja hän on piirtänyt erittäin mukavasti myös saariston kohteita karttaansa. Tuossa punaisella ympyröitynä tämä Pirskerien saariryhmä. Tässä ne Pirskerit. Ja nykyäänhän se näyttää tämä niin ero siihen, että miten me nykyään kartoitetaan kohteita ja millaisena me ne tunnetaan, niin 1600-luvun kartat ja 1500-luvun kartat ottaa aika paljon tulkintaa kyllä. Mutta joka tapauksessa saarten keskellä on salmi, jossa on ankkurointipaikka. Se varsinainen väylä kulkee tuolla kauempaa. Ja siihen on merkitty Skutuleedammellan, mikä se oli jostain, Emelandsvärjö-Österbotten, eli Ruotsin ja Pohjanlahden välinen kauppareitti kulki tuolta kauempaa ja sisempi saaristoreitti kulki sitten tästä Pirskerien välistä. Melkein samasta kohtaa nykyään. Siitä mennään. Kaikki ei tuon saaren poikki. Ei, siitä välistä
No joo, siitä pääsee kyllä, mutta siihen voi myös jäädä kiinni, kuten me esimerkiksi jäämme kiinni. Missä se nykypirskeri on? Mä näytän kohta, on kartta tuossa noin. Joo, itse asiassa tästä voi nyt näyttää kartan siitä. Eli ollaan tuossa, täällä on alhaalla Rauma, Säppi on tuossa pirskerit. Ja tää on se Haminasalmi nimellä silloin mainittu satamapaikka, joka on merkitty tähän Ryöväskerin ja Pirskerin väliseen salmeen. Ja tää on erittäin matala salmi tällä hetkellä. Tässä on 1,5 metriä, 2 metriä vettä, että ei siitä niin millään hirvittävän isolla mennä läpi. Mutta pitää myöskin muistaa se tapahtunut maankohoaminen, että menneenä vuosisatana vettä on ollut vähän enemmän. Mutta kuitenkin tämä on erittäin merkittävä kohde nimenomaan tuon aikaisemman laivanrakennuksen tutkimuksen kannalta, nimenomaan 1600-1500-luvun kannalta ja keskiaikaisenkin Selkämeren käytön kannalta tosi mielenkiintoinen kohde. Tässä on se mun mainitsema Rövaskerin hylky, johon tehtiin 2014 koekaivaus. Se on itse asiassa yksityisen omistaman kesämökin vieressä siinä. Hän halusi parantaa kesämökkilaituria, niin sen takia tehtiin siihen koekaivaus. Tutkittiin vähän tätä hylkyä. Sitä olisi tosi mielenkiintoista tutkia kyllä lisää. Mutta sitten nyt seuraavaksi niin tästä hylystä ja sitten tästä hylystä. Eli tuossa on se Hopposten ulkokari. Mutta siitä välistä se on kulkenut se vanha satamapaikka. Ja siinä Haminasalmessa on tosiaan, siinä on myös Rövaskerin vanha merivartioasema näkyy siihen salmeen oikein kivasti. Se on tosi kiva kohde myös. Sitä saa ymmärtääkseni myös vuokrata saumaa, niin voin suositella. Mutta tosiaan vettä ei joku se 1,5 metriä, muutama metri, eli tämä on tosi pahoin hajonnut levän peittämä vanha hylky, joka on 2 osassa tuossa salmessa. Ja sitä on muistaakseni, se on mainittu, että se olisi ollut jahti, eli tämmöinen pienempi yksimastoinen alus. Siitä on 1990-luvulla löydetty tiiliä, eli todennäköisesti kuitenkin aluksessa on ollut jonkinnäköinen tulisija. Ja paikalliset sukellusseurat on ymmärtääkseni käyneet täältä ja löytäneet liittypiippuja ja muita, mutta tämä tosiaan on 2 osassa tämä hylky, joten ei ole ihan tarkkaa tietoa nyt kummasta on kyse. Ja sitten myös saattaa olla, että nämä nimenomaan on samasta aluksesta, että hylky on vaan mennyt kahtia aikojen saatossa. Mutta tätäkään ei ole ajoitettu sen kummemmin. Sitten tässä ulkona Hopposten vieressä oleva Hopposten ulkokarin hylky. Taas niin kuin näette ehkä nyt tässä, nämä on kaikki tällaisia vähän samannäköisiä nämä hylyt. Eli aika tämmöisiä harvaan kaaritettuja, nykyään hiukan hauraassa kunnossa olevia ja aika pitkälti sedimenttiin peittyneitä. Eli kaivamalla oikeastaan on ainut keino, jota voisi saada vähän lisää tietoa näistä. Mutta tästä hylystä voisin ehkä nyt tällaisena laivanrakennuskiinnostuneena mainita tämmöisen mielenkiintoisen rakenteen täällä, joka on todennäköisesti sellainen vintturitukin tukirakenne, jossa niitä on mahdollisesti ollut 2 ja niiden välissä on sitten ollut jonkinnäköinen rakenne, jolla on vinssattu ylös ja alas sitten purjetta. Ja täälläkin niin sen ei pidä antaa hämätä, että näkyy niin vähän pinnalle. Todennäköisesti tuolla sedimenttiin peittyneenä on koko se alus. Ja se on vaan palapeli, joka pitäisi laittaa yhteen. Että vaikka nämä on tällä tavalla hajonneita ja hauraassa kunnossa, niin niistä olisi todennäköisesti saatavissa tosi paljon lisää tietoa. Mutta mainitseva Seppo Salonen on tutkinut tätäkin kohdetta arkistoissa. Ja hän on sanonut, että Pirskerien luona haaksi rikkoitui vuonna 1784 porilainen lähteestä riippuen klinkkeripuutto tai gravelijahti nimeltä Fortuna, joka oli 15 lästin kokoinen. Lastista ei ollut tietoa.
Eli joko tämä tai sitten se äskeinen Haminasalmen hylky, niin ne on mahdollista, että tämä jompikumpi niistä olisi sitten Fortuna. Mutta kuitenkin nämä 3, jotka mainitsin, on erittäin mielenkiintoisia kohteita, koska ne nimenomaan saattaa hyvinkin olla paikallista tekoa, satakuntalaisia, joko tehty Satakunnassa tai sitten paikallisten porvareiden tai talonpoikien käyttämiä. Eli näitä tutkimalla olisi mahdollista saada hyvin paljon tietoa vanhoista laivanrakennustaloista. Eli toivottavasti jossain vaiheessa. Tämä on oikeastaan tässä vielä muistuttamassa siitä, että kun me viistokajoitettiin täällä ympärissä ja etsittiin uusia kohteita ja näin, niin joskus kohteet viistokajossa näyttää tosi lupaavilta, että siellä on puita sopivassa järjestyksessä ja sitten kun se sukeltaa katsomaan, niin ne on kivan tukkeja merenpohjassa. Eli ei se aina ei tosiaan löydy aina hylkyä. Mutta sitten haluan mainita vielä Ouran kohdalta yhden kohteen. Eli jos muistatte sen Enskerin hyylyn, joka oli täällä, niin nyt vielä ylös Merikarvian Ouran saaristoon. Tuossa on Ouran Olkankarin hylky. Niin sinne sukellamme seuraavaksi. Mutta tämä Ouran saaristo on erittäin mielenkiintoinen paikka myös niin kuin merelliseltä kannalta. Toi hylky sijaitsee tuossa saariryhmän eteläpuolella. Toi Ouran Pooki, joka näkyy tuossa alakuvassa, on siinä pohjoisella puolella Ouran Olkankaria, joka on tuo kuvassa vasemmalla oleva kivikasa. Niin, eli tämä vanha Ouran luotsiasema ja tuo Pooki sijaitsee nimenomaan sitten tuon karin pohjoispuolella Merikarvian väylän vieressä. Ouraluodon vanha luotsiasema on nykyään Merikarvian kunnan virkistysalue. Se luotsiasema toimi 1800-luvun puolivälistä 1900-luvun puoliväliin. Tuo Sokeritoppa-rakennus on tyypillinen 1930-luvun rakennus. Ja Pooki on rakennettu myös 1800-luvun puolivälissä. Se hylky puolestaan, joka on tuossa Ouran Olkankarin ihan vieressä, on tällainen. Sekin on Seppo Salosen arkistoista kaivama ja Oura Divers ry:n vuonna 1988 paikantama kohde. Ja on uusikaupunkilainen purjelaiva Kuunari Olga, joka upposi syksyllä 1879. Tämä Olga oli matkalla kotisatamastaan Merikarvialle hakemaan puulastia ja siitä on säilynyt maakunta-arkistossa kapteenin antama meriselitys tämän uppoamisen syistä. Sen mukaan laiva oli tulossa kovassa tuulessa Merikarvian eteläpuolella olevalle luotsipaikalle ja halusi ottaa luotsit laivaan selvitäkseen Merikarvian saaristosta, jonka tietysti veneilette, niin se on erittäin kiharainen paikka. Mutta että se olisi saanut nämä luotsit laivaan, se joutui tekemään käännöksen ja silloin kovassa tuulessa köydet petti ja mastojen köysistä petti ja alus alkoi ajautua sivuttain kohti tätä matalikkoa Ouran Olkankaria. Eivätkä ankkurit pitäneet, joita yritettiin heittää sitten aluksen pysäyttämiseksi. Laiva kuitenkin karahti kivikkoon ja myöhemmin sitten siitä hetken päästä mastot kaatui. Laiva alkoi täyttyä vedellä. Miehistö pelastautui tässä vaiheessa luotsiveneeseen ja vain kapteeni H. Renvall ja laivan konstaapeli jäi sitten tänne alukseen. Laiva hakkautui ihan pahemmin rikki ja konstaapeli päätti myös tehdä ainoan järkevän teon ja jättää myös laivan, jolloin kapteeni jäi yksin sitten tänne alukseen. Yöllä myrsky teki sitten tekonsa ja laiva meni lopullisesti hajalle, jolloin kapteeni ajautui kajuuttansa kanssa erään lähisaaren rantaan, josta luotsit hänet sitten aamulla haki muiden luokse. Ja tämä hylky on aika sekasotkuisessa kunnossa johtuen varmasti siitä, että se on vain 6-7 metrin syvyydessä, joten siitä pelastettiin paljon tavaraa, ne mastot, muutakila, ankkurit, kettinkin ja paljon kaikenlaista, että sitä rikottiin aika paljon siinä samassa yhteydessä. Mutta Seppo Salonen on yhdistänyt myös tämän
Olkan kohtalon H.J. Nortamon raumalaisen jaarituksiteoksessa olevan tarinaan Rojohoppe viimeinen reis, jossa sen tarinan kapteeni ajautuu myös kajuntansa kanssa rantaan. Eli se onkin mielenkiintoinen ajatus, että ehkä tämä hylky on innoittanut myös Nortamoa aikoinaan. Elinkeinoissa eteenpäin sahateollisuuteen, joka on erittäin leimallisesti selkämerellinen ja satakuntalainen teollisuuden ja elinkeinojen ala. Niistä löytyy hyvin paljon merelliseltä ja vedenalaiselta puolelta näitä proomujen jäänteitä, joista tuossa Reposaaren rannassa oleva yksi melko uusi. Tämä on hyvin yleinen kohtalo proomuille ollut, että ne vaan jää jonnekin. Sitten aika saa tehdä tehtävänsä ja ne ovat siinä rannassa sitten, kun ne suppuavat pikkuhiljaa. Mutta nimenomaan erityisesti Reposaaren ja Lampoluodon ympäristöstä näitä löytyy ihan todella paljon jätettyinä sinne. Mutta nyt seuraava, mitä mä ajattelin katsoa, on Merikarvian Haminaholma, joka sijaitsee täällä, tuo pieni saari tuossa, ja siinä on tuommoinen kohderypäs rannassa, Ouran saaristo on tässä. Tämä Haminaholma on siitäkin erittäin mielenkiintoinen, että se tunnetaan myös hyvin pitkältä ajalta. 1500-luvulta jo ja 1600-luvulla jo tämä mainittu tuottelijas Hans Hansson on Haminaholmankin kartoittanut nimellä Hanholmen Hamnskär. Eli se on tunnettu tämmöisenä satamapaikkana kohti Merikarviaa mentäessä jo aika kauan aikaa. Ja täällä näkyy Sastmalaby ja Kapell, eli Merikarvian kylä ja kappeli. Haminaholman saha ja proomujen rakennuspaikka on perustettu jo 1873, jolloin ruotsalainen sahayrittäjä P. Wikström perusti tähän saareen höyrysahan. Ja tämä ei ole se, vaan vuonna 1887 tämä saha siirtyi Antti Ahlströmin omistukseen, sitä uudistettiin. Ja silloin tähän saaren Haminaholmaan rakennettiin useita rakennuksia, sahaan ja henkilökunnan asuintaloja, mutta niiden lisäksi kauppa, kansakoulu ja veneveistämä. Saha ja tämä kansakoulu lopetti toimintansa 1923 sitten vasta. Mutta tuossa nuo punaiset pallerot saaren keskustassa on näitä sahaan liittyneitä rakennuksia. Ja sitten se, mikä ulottuu veden alle, on sitten täällä rantaan merkitty Rimamööli ja sitten täällä Sahaviikissä oleva alue, josta sitten seuraavaksi enemmän. Tosiaan tuo saha purettiin sen toiminnan lakattua, mutta itse saari säilyi Ahlström Oyn henkilökunnan käytössä, mutta nykyisin nämä saaren rakennukset omistaa yksityishenkilö. Näin olen ymmärtänyt. Mutta tässä se Rimamööli ja sitten se on itse asiassa erittäin vaikuttava tyyppinsä edustaja, joita harvemmin nyt löytyy tuolta niin kuin Saaristomeren tai Uudenmaan saaristosta enää näin hyvin säilyneitä. Tämä on tosiaan 535 metriä pitkä Rimamööliä. Eli itäranta on täytetty ristikkäisillä rimoilla ja kivenlohkareilla kerroksittain ja tuettu pystysuoralla puupaalutuksella. Se on nimenomaan tämmöinen veden ja maan risteysalueella oleva kohde, eli se on samalla maanpäällinen että vedenalainen muinaissäännös. Mutta tosi usein nämä vanhat laiturit, siis satoja vuosia vanhatkin laiturijäänteet, erottuu edelleen tuollaisena kivikasoina. Sitten siinä Sahaviikiin, siellä ei pystynyt viista kaiuttamaan, koska se on erittäin matalaa, tuolla seisoo sukeltaja. Mutta tosiaan täällä rakennettiin proomia, joilla sitten niitä sahatuotteita kuljetettiin maailmalle. Tähän Lahteen sitten sahatoiminnan loppuessa ilmeisesti upotettiin silloin paikalla olleet sahat. Yhteensä siellä todennäköisesti on ainakin 7 proomua.
Useimmat sijaitsevat tuossa Poukamassa yhdessä läjässä vierekkäin. Niiden rungot ulottuu rannasta pitkälle avovettä kohti ja niiden laskeminen oli tosiaan vaikeaa, koska tuo vesi on ihan tummaa, läpitunkematonta, että siellä ei oikeastaan nähnyt mitään ja sitten liian matala viisto kaiuttaa, niin ainoa miten niitä aluksia pystyy laskemaan on tunnustelemalla ja jaloilla tuntemalla. Ja sitten suurin piirtein noin 30 metriä pitkiä ja se on tosiaan noin, koska ne pystyy mittaamaan ainoastaan harppumalla veden päästä päähän, niin jalalla mitattuna noin 30 metriä. Joo, mutta kuitenkin hyvin suurella todennäköisyydellä nämä on kaikki sellaisia proomuja, joita on käytetty nimenomaan tässä Haminaholman sahalla. Ja tässä on kuvakin itse asiassa proomuista, joita on korjattavana täällä Merikarvian Haminaholmassa. Et sekin on mielenkiintoinen kontrasti, että toi kuva on otettu 1934, jolloin tässä ehkä kulmassa pikkasen vilahtaa, näyttää aika kiinteältä ja isolta rakennelmalta ja isot proomut siinä rannassa ja näin. Ja nyt niistä on jäljellä kiviä ja riukuja rannassa ja sitten pohjassa näkyy. Tuntuu vaan, että siellä jotain on. No sitten ihan toisenlaiseen asiaan nyt sitten vielä tässä niin kuin loppuosaksi, seuraavaksi osaksi. Eli tämä on vähän jakautunut tämä esitelmä sillä tavalla, että nämä elinkeinokohteet ja muut, niin niitä löytyy paljon tuolta Porin saaristosta ja Merikarvialta ja näin, mutta sitten ehkä tämän Rauman edustan tämmöinen spesialiteetti ja sellainen, josta niin kuin eniten on tietoja, niin on nämä maailmansotien hylyt. Ensimmäisen ja toisen maailmansodan aikaiset hylyt. Ja niistä erityisesti tietoja on kerännyt Juha Hyvärinen, jonka keräämän aineistoon tämä nyt perustuu tämä esitelmä. Että täytyy sanoa, että mulle ne on itsellä hieman vieraampia kohteita. Mutta miksi niitä nyt täältä nimenomaan löytyy niin paljon on se, että ensimmäisen maailmansodan aikana esimerkiksi koko Venäjän meriliikenne ohjattiin kulkemaan Rauman ja Mäntyluodon satamien kautta Selkämeren yli Ruotsiin. Eli Itämeren eteläosissa, kun päivysti Saksan laivasto ja pelätyt sukellusveneet, niin sitten ajateltiin, että nyt pohjoisempaan ne eivät tule, eli täällä on sitten ikään kuin turvallisempaa näiden alusten, kauppa-alusten ja matkustaja-alusten mennä yli tuosta. Mutta tämä osoittautui hieman vääräksi luuloksi, sillä saksalaiset lähetti sitten sota-aluksia ja veneitä partioimaan Selkämerelle ja miinoittamaan näitä merialueita. Ja näiden sotien aikana tuhottiin kymmeniä aluksia. Tässä on vähän yleiskuvaa niistä muutamista, mistä nyt vähän enemmän historiaa sitten täällä Porin edustalla Luna Everiltä ja Norrasväre, jotka on kaikki yhdessä klumpissa tuossa. Tämä Ditelny on venäläinen alus, jossa sen mukana upposi itse asiassa aika paljon ihmisiä. Muistaakseni siitä mulla ei nyt ole sen enempää. Tässä tosiaan säppi tossa ja Reposaari. Ja sitten Rauman edustalla Ingersoll, Drott ja nyt mun täytyy mielestäni, onko se niin, että se ei vaan näy tuossa kartalla nyt se. Joo, ei Ingersoll ja Drott. Nyt se, mistä ajattelin tässä lopuksi vielä kertoa. Että niin kuin näette, niin pisteitä on paljon enemmän, eli näitä aluksia tunnetaan oikeastaan aika monta täältä edustalta, että tietysti niistä kaikista ei nyt ehkä pysty kertomaan yksityiskohtaisemmin. Mutta sitten tilanne on myöskin se, että todella monia niistä aluksista ei ole löydetty vielä. Eli ne on tuolla jossain ja jotkut, tiedän sukellusseuroja, jotka on innostuneet meriarkeologiasta ja jotka aktiivisesti etsii niitä. Joten ehkäpä vielä kuva täydentyy sitten tulevaisuudessa. Mutta se, että miksi myöskin näistä kohteista tiedetään niin vähän,
on se, että ne nimenomaan pääsääntöisesti sijaitsee, ne on upotettu tuonne ulkomerelle, ne on vaikeapääsyisiä. Siellä tuulee hyvin usein, on avomeri, siellä on suurempaa laivaliikennettäkin ja sitten vesi on myös syvempää. Eli pääsääntöisesti nämä sijaitsee siinä 50 metrin syvyydessä tietämillä, jonne ilmalla sukeltaminen on hieman hankalaa, vaikka sitten muuten pääsisikin paikalle. Mutta SS Everiltä siinä 3 hylyn yhdessä rykelmässä ollut nämä kaikki 3 seuraavaa ajoi samaan miinoitteeseen. Mutta tämä on siis rautarunkoinen höyrylaiva. Keulaosa on melko hyvässä kunnossa. Kansilankkuja on paikoitellen hävinnyt, mutta tämä viistokaivukin on aika vanha kuva. Siitäkin osa ehkä puuttuu tuossa. Mutta tämä alus on myös painunut kantta myöten pohjamutaan, eli kaikki nämä kannen alapuolella olevat alueet on siellä erittäin hyvässä suojassa, myöskin sitten tulevaisuutta varten. Aluksen pituus on noin 70 metriä. Tämä Everilda oli rakennettu 1882 Englannissa. Sen kotipaikka uppoamishetkellä oli Helsingborg Ruotsissa. Ja se ajoi saksalaisaluksen laskemaan miinaan matkalla Ruotsista Mäntyyn joulukuussa 1914 ja vain yksi miehistön jäsen pelastui. Ja samalla alueella ajoi miinaan nimenomaan ne 2 seuraavaakin alusta, SS Luna ja SS Norrasväriä, josta Luna oli tullut paikalla pelastamaan tämän uppoavan Everildan miehistöä ja ajoi sitten samaan miinaan, ikävä kyllä. Tämä kuitenkin paikallistettiin jo 1915, jolloin siitä pelastettiin tavaroita, muun muassa 3 rautasorvia, sähkölamppuja, puuvillapaaleja, 50 tonnia sinkkiä, laatikoittain teetä, akseleita ja tammisia huonekaluja. Eli sieltä on hyvin paljon käyty hakemassa. Siinä on kuvatusta Norrasväriästä, todennäköisesti ruotsalainen. Siis näistä monistakin on täällä niin kuin on tietoa, että ne nyt todennäköisesti on näitä aluksia, koska ne sopii nimenomaan siihen, mitä me tiedetään historiallisista lähteistä niistä, mutta en tiedä kuinka tarkasti niitä on käyty tutkimassa. Norrasväri oli tulossa Tukholmasta. Nämä saman miinaan ajaneet Luna ja Everilda oli yrittäneet varoittaa tätä Norrasväriä Säpin majakalta. Niin siis Säpin majakalta oli yritetty varoittaa Norrasväriä, että älä aja siihen samaan miinoitteeseen, johon 2 aikaisempaa alusta oli juuri äsken silloin joulukuussa 1914 ajanut, mutta ne ei jostain syystä huomanneet sitä varoitusta, joten se meni sinne samaan ja ikävä kyllä 20 miehistön jäsentöä upposi sitten tämän hylyn mukana. Tämä oli matkustaja-alus rakennettu 1875 Gävlessä. Ja onnettomuuden sattuessa siinä oli lastina 400 tonnia kappaletavaraa. Tämä oli noin 58 metriä pitkä ja sen kapteenina oli CFF Wahlström. Tästä tehtiin myös pelastussopimus silloin 1915. Aluksen vakuutusyhtiö halusi tutkia, että josko tästäkin pystyisi nostamaan tavaraa, mutta se todettiin, että se ei kannata. Että se on niin huonossa kunnossa, että sieltä ei kannata lähteä mitään etsimään. Mutta siitä nostettiin talteen ruori ja loki, joten jotain sitten kuitenkin saatiin. Huonoimmassa kunnossa näistä on ehkä tämä SS Luna, jonka kuva näkyy tuolla nurkassa. Se oli rakennettu Fredrikstadissa Norjassa 1905, kotipaikkana myös Tukholma. Ja nimenomaan ajoi miinaan tullessaan pelastamaan sen SS Everildan miehistöä. Lunan miehistö kuitenkin pelastui sen verran onnea matkassa. Se oli matkalla Mäntyluodesta Sundsvalliin ja lopuksi sitten kotisatamaansa. Tämäkin oli sen verran hajonnut, että katsottiin, että täältä ei kannata mitään yrittää pelastaa, joten se unohtui tosi pitkäksi aikaa. Ja tämä hylky löytyi syksyllä 2010 Porin edustalla pidetyn kansainvälisen sotaharjoituksen aikana.
Eli tämä on myös yksi tapa, millä aika paljon museovirastolle ilmoitetaan näistä kohteista, että joko Väylävirasto kartoittaa tai sitten Merivoimien alukset on tekemässä jotain ja he löytää hirveästi näitä vanhoja kohteita myöskin. Sitten siellä vähän ylempänä Rauman edustalla, eli alempana näistä Kuunari Ingersollin hylkyjä. Tämä on ehkä sellainen mun lempparikohde nyt näistä. Ensinnäkin se on puinen, ainakin osittain. Mutta tämä hylky on päässyt myös valtakunnallisesti merkittävien arkeologisten kohteiden listaukselle, eli lyhyesti VARC-listaus, johon on pyritty nyt, mä en ole ihan varma, onko sitä inventointia hyväksytty vielä, mutta se on lähetetty eteenpäin kyllä museovirastosta, ja siihen on yritetty koota Suomen ja merialueiden siis edustavimmat ja harvinaisimmat ja muuten erityisesti merkittävät arkeologiset kohteet. Niin tämä Kuunari Ingersoll on yksi niistä, ja tässä Sami Paakkarisen hienot valokuvat ja tuolla miltä se näytti sitten pinnalla ollessaan. Mutta tosiaan tämä on noin 47 metrin syvyydessä, eli tarvitaan tekniikkasukeltajia, että ilmalla tonne ei voi sukeltaa, tai voi, mutta ei kannata oikeastaan. Se on puurunkoinen purjelaiva, pituus noin 40 metriä. Makaa tuolla ihan paikoillaan kölillään ja runko on erityisen hyvin säilynyt. Se upotettiin muistaakseni siihen se upposi 1916 tässä Raumameren upotussodassa 2 pommin avulla. Eli se pommi todennäköisesti on rikkonut rakenteita tuolla paljon alempaa. Ne ei välttämättä näy tonne, jos se on uponnut paljon hiekkaa, mutta jonkinlainen reikä siellä kuitenkin on. Tämän hylyn ilmoitti museovirastolle Merivoimien alus Katanpää syksyllä 2016. Ingersoll on rakennettu 1904 Viron Hedemestessä. Sen kotipaikkainen Turkuun-nostoa oli Pärny. Ja kapteeni J.V. Boströmin Raumalla 1916 antaman meriselityksen mukaan tällä aluksella oli uppoamishetkellä lastina 407 tonnia malmia Ruotsista. Se oli matkalla Raumalle, jolloin lokakuussa 1916 sitten saksalainen sukellusvene UB-30 pysäytti sen ja määräsi miehistön pelastusveneeseen, jonka jälkeen sitten alus upotettiin merenpohjaan. Mä puhuin niistä, että näistä hylyistä on käyty pelastamassa tavaraa. Niistä on nyt esimerkkinä tämmöinen SS Drott, joka on tuossa Rauman edustalla noin 32 metrin syvyydessä. Tämä on ruotsalainen höyrylaiva, joka ajoi miinalaiva Deutschlandin laskemaan miinaan ja upposi 1915 tammikuussa. 5 laivan 17 miehistön jäsenestä menehtyi. Laivalla oli lastina erilaista irtainta tavaraa, muun muassa tinaharkkoja. Drott oli rakennettu 1881 Englannissa ja se on noin 75 metriä pitkä. Ja tämä on esimerkki ehkä tämmöistä ilmiöstä, joka aikaisemmin nimenomaan tuon Everillan ja Lunan ja Norrasväärien kohdalla oli aika yleinen, että silloin 1915 aluksen omistajat ja vakuutusyhtiöt pyrkivät nimenomaan pelastamaan tavaraa sieltä, jos pystyivät. Mutta sen jälkeen unohtui nämä hylyt, kunnes sitten myöhemmin sukellusvälineiden kehittyessä ja tullessa yleisesti saataville oli sitten muutamia ryhmiä ja jonkin verran ehkä yleisestikin sukellusseuroissa yleistä sellainen, että otettiin muistoja näistä aluksista. Alusten hylyt tulee muinaismuistolain suojaamiksi tällä hetkellä siitä, kun niiden uppoamisesta on kulunut 100 vuotta. Eli rakentamishetkellä ei ole merkitystä ainoastaan sillä, että se uppoaminen tunnetaan. Ja sehän saattaa olla aika vaikeasti määritettävä oikeasti, koska jos joku alus on uponnut, koska ei niistä kaikista tiedetä aina, että mitä aluksia ne oikeasti on. Mutta muun muassa kun nämä ensimmäisen maailmansodan aikaiset hylyt alkoi tulla siihen ikään,
1915, 1916, 18 uponneet, että ne alkoi tulla muinaismuistolain suojaimiksi, niin sitä ennen oli tällainen ilmiö, että niitä yritettiin aika paljon paikantaa ja niistä haluttiin nostaa tavaraa. Niin tämä DROT on itse asiassa yksi sellainen. Tämä ryhmä muistaakseni teki sellaisia tinaisia kuppeja, joita sitten, sellaisia ryyppykuppeja, joita myytiin sitten. Toinen on tällainen kaljaasi Jönköping, samppanjakaljaasi. Tästä on nyt paljon enemmän aikaa. Sitten tämä 1990-luvulla tätä nostettiin. Ja tämä nimenomaan nostettiin sieltä merenpohjasta 1998, koska sillä oli lastiina samppanjaa ja oliko siellä jotain konjakkia ja muita sitten kanssa, mutta nimenomaan sitä sanottiin ajan lehdistössä, kutsuttiin viinakaljaasiksi tai samppanjakaljaasiksi, niin kuvaa hyvin sitä, että mitä sieltä haluttiin. Tuossa näkyy tuon sukellusveneen jättämä reikä kyljessä, minkä takia se sitten upposi aikoinaan, mutta tähän tuli ihan ammattimainen ruotsalainen firma nostamaan tätä. Ja tässä, mä en tiedä, jotkut varmaan muistaa, tässä oli aika paljon kaikenlaista kalabaliikkia, eri tahot halusi omiin nimiinsä tämän löydön myöskin ja sitten saada taloudellisen hyödyn itselleen. Ja ehkä tämän merkitys on myöskin se, että usein kun on nostettu tavaraa, niin kuin siinä ensimmäisen Lunan ja Norrsvärjen ja Everiltan tapauksessa on, että vakuutusyhtiöt usein katsoo, että siitä ei hirveästi hyötyä, se taloudellinen hyöty jää hyvin pieneksi. Ja niin kuin varmasti useimmin muutkin ryhmät, jotka nostaa tavaraa, niin se on aika pienimuotoista. Tämä oli sitten ehkä sellainen, että minkä takia niitä sitten kuitenkin yritettiin, koska tässä ilmeisesti taloudellinen hyöty oli aika suuri, että niitä samppanjapulloja myytiin lopulta sitten englantilaisen Christiesin huutokaupassa ja ymmärtääkseni niistä saatiin ihan kymmeniä tuhansia, jos ei satoja tuhansia sitten hyötyä. Eli sillä tavalla tämä oli heille onnellisempi tarina. Mutta sen jälkeen kun tämä oli nostettu ja otettu ne samppanjat pois sieltä, niin se laskettiin takaisin tai annettiin mennä takaisin pohjaan, niin me ei itse asiassa tiedetä, missä tämä nyt on. Tai museovirasto ei tiedä, mä en tiedä, jotkut varmasti tietää. Mutta myöskin se, että tämä on ehkä sellainen ilmiö, mikä sitten, että jos tänne tulee Selkämerelle enemmän inventointeja ja muita, niin ehkä näitä saadaan myös sitten muinaisrekisteriin ja tietoa lisää. Että kyllä näille olisi aika paljon annettavaa myöskin sitten se ton aikaisen 1200-luvun kaupan tutkimukselle. Ja siinä 1200-luvun kauppaan mä ajattelin ihan päättyäkin tämän esitelmän viimeisenä kohtana. Pakko mainita, kun ollaan Raumalla, niin Kuunari-Siivo, joka on sukelluspuistona tuossa Rauman Riskonpöllön edustalla ja jonka pienoismalli on täällä Rauman merimuseossa. Sitä voi käydä ihailemassa. Kuunari-Siivo rakennettiin 1841 Saksan Rostockissa, rekisteröitiin Raumalle 1891 ja ensimmäisenä omistajana oli kauppias Otto Karlsson. Se upposi tuolloin tammikuussa 1898, oli tulossa Lübeckistä ja jäiden takia se ei enää päässyt sataamaan, vaan joutui ankkuroitumaan väylän varrelle. Ja todennäköisesti ihan nämä jäät jauhoi rungon rikki ja se sitten sen takia upposi tonne pohjaan. Eli sinänsä ei kovin dramaattinen tapahtuma, vaikka omistajalla varmasti hyvinkin sellainen. Mutta tämä hylky löytyi uudelleen 1970-luvun alussa ja Raumanmeren sukelluskerho ry on mitannut hylkyä 1990-luvun lopulla, toimittanut paljon tietoa museovirastolle siitä. Tämä ja ehkä niin kuin nämä mainitsemat hylyt ja tällaiset sukelluskohteet ja muut, niin näitäkin ehkä Antti 1800-luvun kaupan tutkimuksella siitä saataisiin varmasti sellainen niin kuin ihan erilainen puoli, mitä me tiedetään historiallisista lähteistä, että
sillä tavalla niiden tutkimuksen jatkaminen arkeologisesti olisi hyvin mielenkiintoista, mutta sitä me jäädään odottamaan. Tämä on tiedäkseni erittäin suosittu sukelluskohde, jossa myös uudet sukeltamaan opettelevat käyvät tekemässä ensimmäisiä avomerisukelluksia tai näin, niin sillä tavalla minusta on mukava nähdä, että nämä hylyt jatkaa elämäänsä tällaisina ikään kuin uusina sen aktiivisen uransa jälkeen. Niillä on myös tällainen uusi elämä ikään kuin. Ja kiitoksia mielenkiinnosta nyt minun puolestani.